Paljon onnea, 70-vuotias Oulun konservatorio. Ja onnittelu lähettää täältä Elinora Leikas. Moi! Mä olin konsalla oppilaana vuosina 2006-2012. Ja konsa-aikoja muistelen aina lämmöllä. Ne oli kultaisia ja kriittisiä itsensä etsimisaikoja, niin ihmisenä kuin laulajanakin. Ja olen tosi iloinen siitä, että mulla oli viikoittain paikka, mihin mennä, missä kehittää omaa musiikillista osaamista ja toteuttaa musiikillista ambitiota, oppia omasta instrumentista, oppia hengittämään ja oppia tekemään töitä bändissä. Ja haluan lähettää erityisterveiset meidän ensimmäiselle bändimaikalle Petrus Ylitepsalle, joka kiitos siitä, että et tuonut sinne pelkästään mitään jot-standardeja laulettavaksi, vaan esimerkiksi Ramonesia, joka oli nuorelle laulaja ja muusikon alulle iso juttu, koska punk rock, se oli hieno asia ymmärtää ja löytää sitä kautta. Neuvoja uusille opiskelijoille. Pidä katse omassa pallossa, nauti tekemisestä, uskalla ilmaista itseäsi just sellaisena kuin oot. Muista kehua myös muita, koska se luo hyvää tekemisen meininkiä ja turvallista ympäristöä. Ja mun motto on, että kaikki järjestyy aina lopulta jossain vaiheessa jotenkin ehkä. Kyllä. Moikka!